Tänään me kuvataan teille CS2 video häkeillä. Eli tää on Agent Coderin paluu. Mä varoitan teitä, teidän aivosolut tulee kuolleet tämän video aikana. Mutta ei siinä sen enempää mitään jäppäyksiä. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava, kommentoikaa, jakakaa videoita ja liittykää mun Discord-kanavalle. Ja pelaamaan jopa CS-ää. Linkki kuvauksessa. Chikipiu pau, ei tässä ole mitään järkeä. Nää on hyvät korfitit, vittu nää on hyvät. Häkeillä! Etsillä päähän! Lyödään nyt. No vitun huonoa. Nää on aivan vitun paskuja pelaa tätä peliä. Mä en edes pysty niinku tajua, että miten vittu voi olla joku näin paska. Puolet lähti melkein HP:stä. Se osuu muhun. Vittu! Vittu perkele paskapeli, vittu! Ei toimi aiputti tossa saatanan paskassa, vitun paskassa. Snowscope päällä. Etsillä päähän. Mitkä koodit? Paskakoodari. 27-vuotias ei pärjää koodeilla piupau-pelissä. Vitun paska. Koodari säälittävää. Etsillä päähän! Tussien reunalle. Pystyykö tuossa seinästä ampuun läpi? Lise VH Pro. Ai! Vittu kun mä häkis päällä! Vittu se saatana koodaa pilli! Etsillä päähän levitetty häkeillä. Tuo, että on kallis invi, onks teillä? Niin mistä teille saatais niin? Onko? Vittu perkele kun nää nännittää! Ei osu. Häkeillä päähän! Paska vittu huijari. Oh. Pitäisikö näyttää kiveekset? Pitäisikö? Teit ottaa munaa silleen vatsaan kiinni, että kiveekset vaan roikkuu ja sitten näytä ne kameralle. Pitäisikö näyttää sun millinen pyppeli? Pitäisikö sun näyttää sun äitis? Sun vaihtelee munkaan 15-20 ja lisämaksusta muutakin YV. Vittu hermot. Joo. Laita live. Häkeillä! Onko keskiyö hyvä koodi? Joo.
Etsillä päähän! Etsillä! Häkkäripää pippeli. Semiraket, mulkku semiraket tulille. Häkkäripää pippeli. Kato tää. Miten siinä? Ei siinä ollut mitään seinää. Etsillä päähän! Vastaus. Etsillä! Näitkö mikä Jeesus otti? Etsillä! Näitkö mikä Jeesus otti? Kato! Kato, kun se koodaa! Miten se noin kovaa mukaan ampuu? Mitkä siitit mulla päällä? Nää. Kyrpänaama vittu, herron analisäkki kyrpänaama vittu. Mites tiesit mä täällä? Sä näytät niin legitiltä. Musta ikinä arvaisi sä häkkää. Ei niin! Katokko se koodaa! No nyt pitää laittaa kovemmat. Nyt laitetaan kovemmat. No täysille vaan. Nyt ne on täysillä. Joo, näitkö? Sille pitää näyttää ihan heti, että vittu. Sille pitää näyttää heti, että nyt loppu tommonen pelleily. Kattokaa, nyt kun tää aukee tästä näin, niin sit toi lähtee. Pitää rauhoittaa samaan tien kanssa ymmärrät. Sun pitäis laittaa third personi päälle, niin tulis kattoja enemmän pelle. Vittu pitäis laittaa nyt värejä vähän eriks. Ja sitten kaikki näkee samaan, että sä cheattaat. Mä en cheattaa. Eikö niin näkis vaan, että sä oot hyvä? Koodaa! Sillä on kovemmat koodit vittu päällä! Kovemmat koodit. Sillä on kovemmat setit! Sano sille niin. Niger. Ei sun enää tehdä asialle mitään, jos sanoit sitä nikkeriksi, niin se on siinä. Pistä naru kaulaan ja hyppää kaivoon. Tuo mun näytölle lenti mälliin. Miten sulla on ihan pölyissä sun näyttö? No siihen lenti vittu Mega Force, kun mä avasin sen, hyi vittu! Ei vaan vittu ennen saatana, kun aloitit pelaamaan. Vittu mä ja Kivekset vittu hikertyy vittu tässä saatana vittu kuumuudesta. Se saa ammut ohi ton, tää vittua! Tää on paska tää cheatti. 13 vuotta. Saaks mä tosta tapettua? Onko sulla kuullut? Etsillä! Mulla on 12 HP. Voit vaan raivua. Vittu! Kun se koodaa itekin! Etsillä! Pitäisikö sammuttaa live tai mennä hakemaan töitä tai se vamppituki? Näin. Menisit vaikka näkemään niitä sun kavereita tulee. Puhuu töihin menosta, mutta se on se jätkä, joka katsoo tekoa. Mun ei koodaa. Se vittu koodaksää kaikki tällä servulla. Vittu vissiin! Ei tommos sottia mun vittu kukaan sellainen häkkäriin vastaan. Vittu tulee sit koodia päähän. Vittu saatana tulee häsettiä.
Edge. Etsille! Niin suut, niin suut. Miksi tää mietti noin kauan? Edge. Kato! Se kohdaa itee! Tää koodaa! Tää vastaan pitää pelaa vammaisesti. Ja nyt mennäs tehdä. Se on raivopiikka se. Älä vaan pidä ääntä. No niin, nyt etsi. No tää ampuu ohi. Kato tuolla häkkärilläkin jos koutti. Kato! Kato! Niin. Se vetää tommosia kulmia, mistä mä en pysty piikkaa sitä. Voitko kertoa, minkä takia vittu Jere Seppänen Etsillä! Vitu HVH paska. Nää oli vittu paskoja nää omat, nää häkkää, eiks tajuu? Mitä sä sanoit? Voiko sille tehdä mitään? Onko se vaan vittu? Onko se menetetty tapaus? Oh. Nyt me bännää tältä servulta. Etsillä! Tämmönen video tällä kertaa. Painakaa tykkäysnappi, tilatkaa kanava, kommentoikaa. Laittakaa hei kommentti, jos te haluatte tätä lisää. Ja jos te olette kattonut videon näin pitkälle, niin kommentoikaa tonne alas kakkakikkeli korvanaama, reikämuna, vittulu, naama, nänni, vittulu, kebappi, analiseksi, hirvinääpä hevosen naama.